Vielä Myyrmäen kohdalla kehäradan P-junassa on pientä hälinää. Martin Laakson asemalla älypuhelimiensa kanssa pelannut kolmen nuoren porukka jää junasta. Juna hiljenee matkan jatkuessa lentoasemaa kohti. Kehärata laajensi avautuessaan helsinkiläisten ja vantaalaisten alaikäisten nuorten reviirejä kaupunkirajojen yli. Toki nuoret liikkuivat junilla jo ennen syksyä 2015, mutta kehäradassa on jotakin erityistä. Se on tuonut uusia paikkoja alaikäisten ulottuville. Yksi niistä on Helsinki-Vantaan lentoasema. Toisin kuin kauppakeskukset, lentokenttä on auki ympäri vuorokauden. Etenkin talvisina viikonloppuina sellaisista paikoista on alaikäisten parissa pulaa. P-junan saapuessa lentoasemalle kello on 18.3. nuoriso on jo päässyt koulusta ja sen pitäisi olla liikenteessä jossakin täällä. On tavallinen tammikuinen torstai-ilta ja lentoasemalla kaikki näyttävät liikkuvan rauhallisesti matkatavaroiden kanssa. Jopa 4 reppuselkäistä skeittilaudan kanssa kävelevää nuorta miestä suuntaa Öpphekin automaateille. Lentoasemalle vain ajankuluksi tulleen näköistä nuorisoa ei näy Burger Kingin eikä edes Starbucksin edessä. Mainosteksti jatkuu alla. Mainos päättyy viimein. Vartija opastaa nuorison jäljille. Terminaali T2 edessä alemmassa kerroksessa on puolen tunnin pysäköintialue. Siellä saattaa joskus mopon rengas sudittaa. Toinen nuorten suosima paikka löytyy seuraamalla hotelli Hiltonin kylttejä. Ovet ovat auki ilta 10. Kello on 18.27. Ulkotasanne on suljettu kuten joka talvi. Sisällä, reilun 10 neliömetrin kaarevassa huoneessa, on lämmintä ja automaatti, josta voi ostaa juomaa tai pientä naposteltavaa. Lasin läpi pimeässä näkyvät kiitotien värikkäät valot. En mä oikein tiedä, mitä me täällä tehdään, sanoo Elias Offersagud, 15, kun häneltä tiedustelee, mikä nuoria vetää lentokentälle vapaa-ajan viettoon. Vuosaaresta kotoisin oleva nuorukainen viettää lentoasemalla aikaansa vasta toista kertaa. Ensimmäisen kerran hän ja Vesalassa asuva luokkakaveri Niko Heiskanen, 14, olivat täällä vasta tiistaina. Rauhallinen ympäristö miellyttää, voi jutella rauhassa, tänne pääsee meiltä lisäksi tosi nopeasti, kehärataa pitkin, Offersagud sanoo. Ensin pitää vain ajaa Itä-Helsingistä metrolla radan varteen. Missä heidän ikäisensä nuoret yleensä viettävät aikaansa arkiiltoina, meillä Itä-Helsingissä jengi menee aika paljon itikseen, mutta se on vähän nähty paikka jo, Heiskanen kertoo. Nuorten suosiossa ovat idässä myös Kontulan ostoskeskus ja Vuosaaren Columbus, moni ajaa metrolla Kamppiinkin asti. Päärautatieaseman seutu ei Heiskasen ja Offersagdin mukaan ole kovin suosittu nuorison parissa. Mutta mitäs täällä lentoasemalla sitten oikein tekisi, näköalatasanteelle ja lentoasemalle on ilmainen sisäänpääsy. Pikaruokaravintoloissa nuoria houkuttavat etenkin vapaat penkit ja pehmeät roosit. Hiljaisina hetkinä niissä voi istua kenenkään hätyyttämättä, ei täällä hirveästi voi tietenkään tehdä eikä me olla suunniteltu, miten kauan me täällä ollaan. Lähdetään, kun tulee tylsää, Heiskanen sanoo, pojat ovat 8. luokalla ja heidän pitää olla arkisin kotona 21-23 maissa. Viikonloppuisin ulkona saa olla jopa yhteen asti yöllä. Moni alaikäisille sopiva paikka ei ole siihen aikaan enää auki. Heiskanen ja Offersagud eivät vielä ole miettineet, missä siihen aikaan voi talvella olla sisätiloissa kavereita tapaamassa. Me on oikeastaan vasta aloitettu aktiivisempi hengailu, kertoo Heiskanen. Näköalatasanteen toisella seinustalla istuvat vantaalaiset 15-vuotiaat tyttö ja poika kertovat hengaileensa täällä aiemminkin. Sin ovi aukeaa ja näköalatasanteelle törmää 7 nuoren pojan meluisa joukko. Porukka nahistelee leikkisästi istumapaikoista, ennen kuin osa lysähtää lattialle istumaan ja tulee hetken hiljaisuus, kun huomio kiinnittyy taskuista kaivettuihin älypuhelimiin. Joo hei, haastatelkaa vain meitä, tai älkää haastatelko. Men haluu kuviin, jos kysytään sitten epävirallisesti, mitäs pojat täällä lentoasemalla, tultiin vaan, osan mukaan saapuminen tapahtui kehärataa pitkin junalla. Joku väittää tulleensa lentokoneella. Ilta vaikuttaa sujuneen vauhdikkaasti, vähän keulittiin niillä rullatuoleilla siinä Alepan edessä.
Vartijat oli aika vihaisia, yksi pojista kertoo, kirjoitatteko te nyt siihen lehteen, että Jonnet kelaa täällä pyörätuoleilla, toinen kysyy, Jonnet ovat juuri pääsemässä vauhtiin, kun näköalatasanteen ovesta saapuu kolme mustiin takkeihin pukeutunutta aikuista, jaahas, täällähän on tuttuja, sanoo Sauli Taipale, nuorisotyöraiteilla hankkeen työntekijä ja virnistää isommalle poikaporukalle. Mukana ovat Mikko Riiheläinen Aseman Lapset ry:n löytävästä nuorisotyöstä ja Vantaan kaupungin erityisnuorisotyöntekijä Mari Helanen. Heidän iltansa on alkanut Myyrmäen arkista. Taipaleen mukaan nuoret viihtyivät kehäradan avaamisen jälkeen lentoasemalla suuremmissa joukoissa ja enemmän kuin nykyään. Eikä siinä mitään, lentoasema on julkinen tila kuten ostoskeskuksetkin ja nuorilla on täysi oikeus oleskella siellä. Täällä vetovoimatekijöitä ovat nuorille ympäri vuorokauden auki oleva Alepa ja terminaali T2 kahvila ja pikaruokala pääty erityisesti, Taipale sanoo. Lentoasema on nuorille omalla tavallaan turvallinen oleskelupaikka juuri hyvän valvontansa vuoksi. Joskus tietysti homma lähtee niin sanotusti lapasesta, mutta Taipaleen mukaan lentoaseman vartiointipalveluiden työntekijät osaavat kohdata nuoret oikealla tavalla. Järkkäreillä täällä on nuoriin hyvä ote ja he ovat onnistuneet yleensä sopimaan yhteisistä pelisäännöistä. Riiheläisen mukaan aseman lasten ja nuorisotyöraiteilla hankkeen toiminta lentoasemalla on ainutlaatuista koko Euroopassa. Harva lentokenttä on nuorison näkökulmasta yhtä hyvien yhteyksien päässä kuin Helsinki-Vantaa. Marraskuun puolivälissä avautui myös kauan odotettu länsimetro, nuoriso liikkuu kiskoilla ja koko ajan tulee lisää raideyhteyksiä, joita pitkin liikkua, sanoo Taipale. Eniten liikkuvat nuoret tulevat nuorisotyöntekijöille tutuiksi. Nuorisotyöntekijät ovat seuranneet kiskoja nuorten perässä myös länteen, mutta toistaiseksi helsinkiläiset ja espoolaiset nuoret eivät ole suurin joukoin siirtyneet puolelta toiselle, tai ainakaan se ei näy lisääntyneinä nuorisolaumoina esimerkiksi päätepysäkillä Matinkylän isossa omenassa. Siinä on se, kun pitää maksaa seutulippu, puuttuu 15-vuotias Offersagud keskusteluun. Niin pitää tosin päästäkseen Helsingistä Vantaan puolella sijaitsevalle lentoasemallekin. Sen sijaan aseman lapset-järjestön Helsingin Narinkkatorin laidalla pitämässä alle 18-vuotiaille suunnatussa Valkers-kahvilassa on ollut viimeisen vuoden ajan ruuhkaa, meille pitää nykyään jopa jonottaa joinakin iltoina, Riiheläinen kertoo. Eipä siis ihme, että lentoaseman näköalatasanteen kaltaiset väljemmätkin paikat kiinnostavat. Riiheläisen mukaan nykyisin on vaikea arvioida, minä iltoina porukkaa on liikkeellä paljon, se saattaa olla joku arki-iltakin, kello on yli 8, kun nuorisotyö hyppää jälleen raiteiden päälle lentoasemalla. Matka jatkuu kehäradan mukaisesti Pikkurilaan, samalla junalla Helsinkiin lähtee myös 15-vuotias poika, joka hänkin oli lentoaseman näköalatasanteella hetkeä aiemmin. Hän viettää usein kavereiden kanssa aikaa kehäradalla. Mikä kehäradassa ja lentoasemassa vetää puoleensa, me saatetaan oikeastaan ajella ympäriinsä monta tuntia ja mennä sitten lentokentälle lepäämään. Et ei se ole sellaista ajanviettoa, se on lepoa, poika kertoo ennen kuin juna saapuu päärautatieasemalle. Hänellä on vielä melkein tunti aikaa, ennen kuin viimeinen juna lähtee kotikaupungin osaan kello 21.40. Nuorisotyöraiteilla hanke alkoi samaan aikaan kehäradan avaamisen kanssa 2015. Tarkoituksena on, että nuorisotyöntekijät kohtaavat nuoret heidän omissa radan varren kohtaamispaikoissaan ja junissa. Julkisiin tiloihin jalkautuva nuorisotyö haluaa tavoittaa myös sellaisia nuoria, jotka eivät käy nuorisotiloilla. Jalkautujien tärkein tehtävä on olla läsnä ja havainnoida ympäristöä, koska usein jos se rauhoittaa ilmapiiriä ja ennaltaehkäisee harkitsemattomia tekoja tai uhkaavia tilanteita.